Joo, hyvää päivää munkin puolesta. Ja tosiaan tämä ei ole mikään uusi asia, mutta lähisuhdeväkivallan tunnistaminen neuvoloissa on aina yhtä ajankohtainen asia. Ja tätä asiaa on näillä neuvolapäivillä usein otettu esiin, mutta nyt meillä on oikeastaan tämmöinen uusi lomake, jota me ollaan suositellaan käytettäväksi. Ja vähän siitä kerron, mutta näin yleisesti myös tästä lomakkeesta ja lähisuhdeväkivallan tunnistamisesta. Ensiksi voisitte kysyä, että miksi sitä pitäisi tunnistaa. Niin paras tapa ehkäistä väkivaltaa on tosiaan puhua väkivallasta. Jos ei sitä puhuta, niin sitä ei ole olemassa. Ja sen takia olen pitänyt sitä tosi tärkeänä, että neuvolapäivillä aina uudestaan ja uudestaan otetaan tämä asia esille. Ja sitten on myös hyvä muistaa, että väkivallasta ei ole helppo puhua, ja ehkä sitä mielellään puhuu jollain muilla sanoilla sillä tavalla, että sitä välttämättä ei tunnista edes väkivallaksi. Ja silloin on helpompi ja toivotaan, että kyetään ja osataan ja opitaan puhumaan väkivallasta väkivaltana. Ja sitten on myös tärkeää muistaa se, että väkivallasta puhuminen auttaa myös sitä väkivallan kokijaa käsittelemään väkivaltakokemuksia. Se auttaa myös lasta käsittelemään näitä väkivaltakokemuksia, kun se otetaan puheeksi ja puetaan se sanoiksi, se mitä ehkä on kokenut. Väkivallan tunnistamatta jättäminen on riski sekä hoidon onnistumisen että sen uhrin turvallisuuden kannalta. Ja WHO suosittelee myös tämmöistä systemaattista väkivallasta kysymistä, ja erityisesti niissä tilanteissa, jotka liittyvät lähisuhdeväkivallan, kuten alkoholi, päihteiden käyttö, mielenterveyshäiriöt, mutta tiedämme myös erityisesti kansainvälisten tutkimusten perusteella, että raskaana olevat ja vastasynnyttäneet naiset ovat riskiryhmä parisuhdeväkivallan osalta. Ja WHO haluaa korostaa sitä, että kysyminen jo itsessään on väliintulo, niin kuin mekin aina sanotaan, että kysyminen ei saa olla sillä tavalla vain kysymystä, että kysytäänpä nyt tämä, kun tämänkin pitää kysyä, vaan se on aina niin kuin väliintulo. Se vaikuttaa jollain tavalla, mutta WHO haluaa erityisesti korostaa sitä, että se yksinään ei vähennä väkivaltaa tai takaa väkivallan uhrin turvaa. Se ei ole riittävä, mutta se on ensiaskel siihen, että siihen jotain siinä tapahtuu ja puututaan siihen. Tämä lomake on siis, sitä on kehitetty yhteistyössä Keski-Suomen sairaanhoidon piirin kanssa ja sitä on testattu, pilotoitu tuolla Päijät-Hämeen alueella päihde- ja mielenterveysyksiköissä. Ja THL suosittelee lähisuhdeväkivallan systemaattista kartoittamista kaikissa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluissa ja osana asiakkaan perustilanteen kartoittamista. Ja nyt mä tiedän, että neuvolossahan on ollut jo 2000-luvun alussa käytössä semmoinen suositus siitä, että käytetään tätä parisuhdeväkivaltaseulaa. Ja nyt me ollaan niinkö lähdetty siihen, että se jätettäisiin pois ja tämä olisi se, mitä käytettäisiin, että ei monia lomakkeita tähän asiaan tarvitsisi olla, vaan tämä olisi nyt. Tämä lomake on tietysti, kyselylomake on suunnattu aikuisille, että tämä ei ole sillä tavalla lapsille suunnattu, vaan se on aikuisille ja erityisesti just tälle riskiryhmälle raskaana olevat ja vastasynnyttäneet äidit. No mitä hyötyä tästä systemaattisesta kartoittamista sitten on? Niin se tietysti, jos on tämmöinen systemaattinen kysymys, se kohtelee asiakkaita tasapuolisesti. Ei tule semmoinen tunne, että joiltakin vaan kysytään, että mikä minussa tekee sen, että multa kysytään näitä kysymyksiä, vaan että sitä kysytään kaikilta. Ja sitten voi myös asiakkaille sanoa, että sitä kysytään kaikilta. Siitä tulee myös työntekijöille rutiinia. Ja oma asiantuntemus kehittyy siinä, kun sitä alkaa käyttämään.
Sitten myös sen avulla voi jakaa tietoa lähisuhdeväkivallasta asiakkaille. Ja tietysti se, jos on niitä asiakkaita, jotka kokevat lähisuhdeväkivaltaa, niin se uhrin turvallisuus vahvistetaan sillä, että se prosessi voidaan saada käyntiin sillä, että joku uskaltaa kysyä. Ja sillä tavalla myös saada semmoinen kokonaisvaltainen tuki ja hoito asiakkaalle. No, sitten on tutkittu myös sitä, että miksi me työntekijät ei sitten kysytä lähisuhdeväkivallasta, minkälaisia perusteluja on ollut sille, että näistä asioista ei haluta kysyä. No, tämmöistä 4 selkeää perustelua, millä tavalla työntekijät sen sitten perustelee, että miksei kysytä, on. Ensimmäinen on tämmöinen medikaalinen, ja tämä tutkimus tehtiin siis Keski-Suomen sairaanhoitopiirissä. Eli koettiin, ja erityisesti lääkärit koki sen, että se ei ollut tämmöinen lääketieteellinen ongelma, että se ei kuulu meidän osaamisalueeseen tai siihen työkuvaan, että sen takia tätä ei kysytä. Sitten oli ihan tämä käytännöllinen, jota mä olen usein kuullut myös ehkä terveydenhuollon puolella sanottavan, että ei uskalleta kysyä, ei haluta kysyä, kun ei tiedetä, mitä sitten tehdään. Että ei, jos ei nämä hoitopolut, toimintamallit ole selviä. Individualistinen perustelu oli sitten sille, että yhä vielä nähdään, että ongelma on tämmöinen yksityisalueelle tuleva ongelma, että se on sun oma vika tai perheen oma syy, että se on yksityinen privaatti asia, johon meidän työntekijöiden ei tarvitse puuttua. Ja sitten se 4. oli ihan tämmöinen psykologinen perustelu sille, että nähtiin se suurempana riskinä, että jos puututaan, on suurempi riski sille, kuin ei, jos ei puututa. Mutta nämä siis ei ole sitä, että näin asia on, vaan nämä on enemmän työntekijöiden perusteluja sille, miksei tätä asiaa oteta puheeksi. Tässä on itse lomake. En ala käymään sen tarkemmin läpi sitä, mutta se koostuu 4 osasta. On ensimmäiseksi nämä suodatin kysymykset, joita on 3. Ja sen perusteella voi jo katsoa, että onko tämä asia ajankohtainen tälle asiakkaalle vai ei. Ja jos ei ole, niin sitten ei tarvitse edetä. Jos on, niin sitten edetään, tehdään tarkempia kartoituskysymyksiä. Siinä on myös arviointiosa sekä asiakkaan oma arviointi siitä, että mikä hänen tilanteensa on, ja sitten työntekijän arviointi. Ja 4. osa on sitten ihan konkreettiset toimenpiteet. Että tässä lomakkeessa on listaus erilaisista toimenpiteistä ja mitä sitten pitäisi tehdä. Tämä on joitakin kommentteja siitä, että mitä siellä pilottialueella Päijät-Hämeessä koettiin, että mitä tämä auttoi, mitä siitä tuli. Että se oli semmoinen helpotus, auttoi siinä kysymisessä ja siitä helpommin muisti myös sen ja siitä tuli myös semmoista rutiinia. Dokumentointi, siihen en nyt puutu, mutta tämä on ehkä yksi semmoinen asia, mitä täytyy parantaa sekä meidän valtakunnallisella tasolla, mutta myös sitten paikallisesti, että miten nämä asiat dokumentoidaan niihin asiakasasiakirjoihin. Ihan tässä on tämmöisiä selkeitä lähisuhdeväkivaltaan puuttumisen ABCD, mutta tässä, että kysyjä kuuntelee ja noissa palautteissa, mitä tuli, niin tuli, että te osaatte olla vuorovaikutuksessa ja asiakkaat kokee, että te kuuntelette. Että sillä tavalla teidän tilanne tämän osalta on tosi tärkeää. Ja sitten tietysti se tiede ja toimi, että varmistetaan, miten sitten pitää tehdä, jos asiakkaalla ilmenee väkivaltakokemuksia, niin varmistaa se turvallisuus, tehdä akuutit toimenpiteet ja suunnitella ne jatkotoimenpiteet. Ja nämä on tietysti sellaisia tärkeitä asioita aina muistaa, että siinä vuorovaikutustilanteessa, ettei tule tätä syyllistämistä siitä, että no mitä sä oot tehnyt, että miksi näin kävi. Ja se voi tulla helpostikin, jos ei ole tottunut näistä puhumaan, niin se voi helposti joku pienikin sana tai vivahde siinä sanassa voi asiakkaan näkökulmasta tuntua syyllistämiseltä. Että sen osalta kannattaa miettiä, että miten ne ilmaisee. Ja sitten se, että muistaa se, että lähisuhdeväkivallalla ei ole olemassa mitään hyväksyttävää syytä. Että sitä ei,
ei asiakkaan eikä työntekijän tarvitse hyväksyä, vaan siihen on puututtava, mutta ilman, että syyllistää. Sitten nämä akuutut toimenpiteet on tietysti tärkeä muistaa. Se turvallisuusriski, että siihen on olemassa myös apuvälineitä, että miten sen turvallisuusriskin arvioi, miten sitä turvallisuutta ja millä tavalla sitä arvioi. Onko tarvetta lääkärille, onko tarvetta lastensuojelmoituksen tekemiseen, onko tarvetta rikosilmoituksen tekemiseen ja just tätä, mitä teillä on myös usein käytäntönä, että tämä uusi aika tilanteissa, jos ei tiedä, että mitä, jos ei asiakas ole suostuvainen mihinkään näihin toimenpiteeseen, niin mikä auttaisi häntä, niin ainakin se uusi aika niissä tilanteissa, jos ei jatkotoimenpiteitä ohjata muualle. No miten tämä saa sitten käytäntöön? Nämä on näitä asioita, mitkä vaatii sitten, että johto siinä kunnassa teidän työssä sitoutuu tähän ja tehdään siitä päätös, että tämä rutiininomainen kysely otetaan käytäntöön. Henkilöstö täytyy kouluttaa sen, että uskaltaa ja oppii kysymään ja että siitä tulee semmoista rutiinia. Ja tämähän ei ole semmoinen kyselylomake, mikä annetaan asiakkaalle, vaan se on teille apuvälineenä, että miten sitä kysytään. Ja tietysti se kysyminen ja se keskustelu täytyisi olla semmoista vuorovaikutteista, että ne ei ole semmoisia kysymyksiä, mihin vain pannaan rastiruutuun, vaan enemmän sitä, että se on apuväline teille. Ja sitten, että se on se hoitopolku, miten toimittaa, kenen ollaan yhteydessä, mitä tehdään näissä tilanteissa. Ja tähänkin on kehitetty malleja olemassa nyt, mitä on yritetty levittää, että miten kunnissa toimitaan näissä tilanteissa ja millä tavalla niitä hoitopolkuja viedään eteenpäin. Tästä, miten puutun lähisuhteen väkivaltaan, siis on olemassa opas. Se tehtiin tuon pilotoinnin siellä Päijät-Hämeen mielenterveyspäihdepuolen pilotoinnin yhteydessä siinä hankkeessa, mutta se ei ole, vaikka se on siinä kontekstissa tehty, niin se soveltuu kaikille. Sitä on nyt saatavina, myytävänä, tilattavana tuolla meidän THL-julkaisupöydällä. Odenfin Soxo på svenska, denne blå pärmär, om man vill ha den på svenska, men den finns att få också på svenska. Ja sitten haluaisin päättää tämän esityksen. Nyt sitä testattiin, että toimiiko se, niin katsotaan, jos se saadaan toimimaan. Tämä on ensiesitys, vain teille ensiesitys. Me ollaan juuri saatu THL:ssä valmiiksi tämmöinen videoklippi siitä, joka löytyy siis YouTubesta. Jos googlaa varmaankin lähisuhdeväkivalta YouTuben kautta, niin löytyy. Esitys siitä, että minkälaisia työvälineitä nyt ollaan kehitetty lähisuhdeväkivallan puuttimiseen, lähisuhdeväkivaltatyöhön, minkälaisia työvälineitä on tällä hetkellä olemassa. Niin tämä videoklippi kertoo siitä. Lähisuhdeväkivallan vastaisen työn toimintamallit. Lähisuhdeväkivaltaa on monenlaista. Fyysistä, henkistä, seksuaalista, taloudellista, kulttuurillista ja uskonnollista. Sitä esiintyy kaikissa yhteiskuntaluokissa. Esittelemme lähisuhdeväkivallan kartoituslomakkeen ja 3 toimintamallia. Sosiaali- ja terveyspalveluissa työskentelevät kohtaavat lähes päivittäin lähisuhdeväkivaltaa kokeneita naisia, miehiä ja lapsia. Siksi on tärkeää tehdä aiheesta kysymisestä rutiinia. Tätä varten on kehitetty lomake, jonka avulla kysytään, onko läheisissä ihmissuhteissa joskus ollut väkivaltaa. Jos kokemukset vaikuttavat edelleen terveyteen, hyvinvointiin tai elämänhallintaan, tai jos väkivalta jatkuu edelleen, tilanne kartoitetaan tarkemmin. Kartoituksen perusteella suunnitellaan, mitä palveluita asiakkaalle tarjotaan. MARAK-toimintamallia hyödynnetään vakavan parisuhdeväkivallan uhrin auttamiseen. Riskiarvioinnin jälkeen asiakas saa halutessaan tuekseen MARAK-työryhmän,
johon kuuluu paikkakunnasta riippuen edustajia muun muassa poliisista, sosiaalityöstä, päihde- ja mielenterveyspalveluista, turvakodista, rikosuhripäivystyksestä, terveyspalveluista ja seurakunnasta. Työryhmän ensimmäisessä kokouksessa sovitaan tarjottavat tukitoimenpiteet. Kokouksia pidetään kerran kuussa ja niissä varmistetaan, että sovitut toimenpiteet ovat käynnistyneet ja että ne ovat riittävät. Katkaise väkivalta -toimintamalli on tarkoitettu väkivallan tekijän kanssa tehtävään työhön. Poliisi kysyy rikostutkinnan yhteydessä, sopiiko katkaise väkivalta -työntekijän yhteydenotto. Tapaamisissa käydään läpi asiakkaan elämäntilanne ja väkivallan teot, harjoitellaan väkivallattomuustaitoja ja painotetaan, että väkivallasta on otettava vastuu ja että sen on loputtava. Asiakas motivoidaan vertaistukiryhmään tai väkivallan katkaisuohjelmaan. Työssä keskitytään nykyhetkeen ja väkivaltaisen käytöksen estämiseen jatkossa. Trappan toimintamalli on tarkoitettu väkivaltaisessa ympäristössä olleiden lasten auttamiseen. Sitä on turvallista hyödyntää, kun väkivalta on katkennut ja lapsen vanhempien kanssa on sovittu, että lapsi saa kertoa tapahtuneesta väkivallasta. Mallissa on 3 vaihetta. Ensin otetaan kontakti lapseen, rakennetaan luottamus ja keksitään tarinoita omien piirrosten ja kuvakorttien avulla. Seuraava vaihe on rekonstruktio, eli uudelleenrakentaminen. Työntekijä kertoo lapselle, että viimeksi keksittiin mielikuvituksellisia tarinoita, mutta tällä kertaa puhutaan siitä, mitä kotona oikeasti tapahtui. Huoneesta, jossa väkivaltaa käytettiin, piirretään kartta. Työntekijä käy läpi tapahtumat lapsen kanssa ja liittää karttaan asiat, jotka on saanut tietoonsa. 3. vaiheessa lapsi saa tietoa trauman jälkeisistä reaktioista, kuten painajaisista. Lapsen vointi ja perheen tilanne tarkistetaan ja lapsi saa apukortin. Sen avulla hän voi väkivallan uusiutuessa hakea apua turvaverkoston aikuisilta. Tavoitteena on, että lapsi löytää sanat tapahtuneelle ja ymmärtää, että väkivallan käyttö ei ole hänen vikansa. Kun joku käyttää väkivaltaa perheessä, kaikki perheenjäsenet tarvitsevat apua. Jokainen voi päästä irti väkivallasta. Väkivalta on tietoinen teko, jonka voi estää. Kiitos. Vähän ylitty. Kiitos, Helena.